Mä en tiedä mitä tällä tapahtuu. Mä en tiedä miten se vaikuttaa, että mulla olisi Spotify taustalla, mutta nyt perkele. Lähdetään siitä liikkeelle, eli mikä tän sarjan tarkoitus nyt olisi, niin olisi mennä tonne Classic Challengeen ja pelaile siellä ja niin, että mä joka jaksossa niin menisin uuteen challengeen ja näin edespäin. Kuten huomaatte, erittäin miehekkäät kuulokkeet ainakin meikäläisen mielestä. Oikeesti vittu. Eiks mä parempia löytänyt? No en kyllä löytänyt. Mulla jostain syystä kuulosuojaimet mun huoneessa. Mä siis näihin yleensä laitan nappikuulokkeet. Mut sit mä en kuule mun omaa ääntä, niin mä vahingossa sanon jotain ihan omituista. Mä vahingossa rupee tekee jotain tarinaa tai PH:sta. Joo, eikä siinä. Ollaan pelaamaan. Mulla on nyt 1,5 minuuttia siihen, että mä oon niinku käynnistänyt pelin ja helvetti nää on kovalla. Kaikki paskat. Mulla on tosiaan joku joltakulta mun klaanilaiselta kopittu dekki. Mä en yhtään tiedä miten mä niinku... No niin. Aika perkeleen nätti. Ottakaa huomioon, että mä en edelleenkaan osaa pelata mitään peliä hirveän hyvin. Eikä ees hyvin, koska mä. Anteeksi, mutta minkä takia tämä mies käytti login yhteen tommoseen vitun... Mikä tää on? Farsperitte. Oikeesti se käytti kokonaisen login. Tota on persestä. Ei nyt jumalauta. Ja se johtaa minua. Vähän rip. Tää on ihan vitu jees. Tämmöstä se mun normi pelaaminen on. Shit. No joo. Eiköhän mä tuolla johonkin Oi perkele! Aika hyvin, jos itse sanon. Yllättävän hyvin se ei saanut muuhun tehty yhtään lämää, että siitä niinku lähdetään liikkeelle. Ei vittujen perse. No niin, kiitos kun olet mun ystäväni. Komppaniassa vittu turpakiin. Mä pistän noin. Sitten mä pistän sen mätiin. Oi jumalauta. No niin, syötä vielä semmoset hauskat heput. Nyt onkin sitten ongelmat keksitty, kun mä en tiedä millä mä puolustan ton. Mä pistän furnasen. Vitun jes. Mä sain furnasen kentälle. Joo, eikä siinä. Joku tykkää käyttää niitä, niin ei se oo mun ongelma. No mitä helvettiä? Edeltä barbarit, jos saisin kysyä yhden kysymyksen, se kysymys kuuluu, mitä paskaa te teet? No älä nyt sitä siihen! Voi en. Mä oon kussuttamassa silloin roketti, säppi, kaikki mahdolliset herkut käsissä varmaan tälläkin helvetin hetkellä. Mä oon niin kussuttaa matsin. Ensimmäinen häviö tässä Classic Challengessa tuli nyt tästä. Niinku kaiton logiikan mukaan. Mua ärsyttää tämmöiset pelaajat. Mä kuulen, että on nudee.
Eli nyt tilanteet on siis 1-1. Classic Challenge. 3 häviötä olet ulkona. Katsotaan. Ei siihen. Tuonne. Voi vittu. Tuli muuten, että mä olisin voinut myös käydä Vanhapetsä R:llä ja ostaa sen. Burger. Ja ostaa vaikka... En mä tiedä paljonko. Helvetin paljon se maksaa se. En mä tiedä, mutta mä joskus käyn ostaa sen 5 lahjakortin ja sitten avataan varmaan Legendary Chestia videolla. Todennäköisesti tulen kuvaamaan sen, kun avaan sen Legendary Chestin ja saa joku sydänkohtauksen. Sieltä tulisi jotain muuta kuin... Ootapas, missäs mun ainut lege on. Tämä. Hauska heppu on mun ainut Legendary. Se on tullut Clan Chestistä. Silloin kun oli vielä... Mikäs se oli? Ootapa search. Kun mä en näe nyt mitä mä kirjoitan, mutta ihan sama. Rats 4R. Valmis. Okei, eli se ei oo edes pystyssä enää se klääni, mistä mä sain ton. Ois muuten mehinaa mennyt sinne, koska... Niin. En mä tiedä. Silloin kaikki on Karpalo-Prossa, mutta... No, mä oon täällä liiga Suomessa ja... Kaikkea muuta. Mä oon muuten just herännyt, mä en oo laittanut mitään hyvää päälle. Mulla on vaan mun lörppöpaita ja kaikkea muuta. Helppoa ja kiva. Joo! No niin, sieltä se tuli. Perkele. No älä tapaa sitä. Mitä pahaa se sulle on tehnyt? No saatana. No niin. Okei, missä vaiheessa tonti muutti? Helvetti. Perkele. No niin, ei tulla sieltä. No saatana. Minä pistän omaa ärkeeni tuohon. Burger. Enää. Ei pussi, bro. Mitä sä voit tehdä noin? Ei. Tuo ei ole Roketin elämän tarkoitus. Tuli muuten mieleen, mun ei sittenkään olisi pitänyt ehkä ottaa sitä ärkeä. Turhaan sitä nyt enää on lähteä vaihtamaan. Perse. Ei niin hyvä perse. That tower is down. You motherfucker. Mitä mä teen? No, paraskin perääntyy. Mä ketään teitä on lyömässä kuitenkaan. I'm too good, motherfucker. Vihdoinkin mä pärjään jopa vastaan. Sitten mä vedän kunnon eeppisen roastin itteni vasta. Vedetään semmonen hyökkäys. You cannot even defend this motherfucker. These nuts. No nee, vitun juustopähkinä. Se on yksi baluuni here. Mikset sä heittänyt sitä sun tornille? Perkele, voi perkele. Ookaan, epä osaa enää pelatakaan. Oi vittu. I fucked up. Oh god, I fucked up everything. I fucked up. Älä tuhoa sitä! Niin lähellä, mutta niin kaukana! Sekoon. Vittu mä sekoon täällä. Joo.
Jumalauta. Me otettiin toinen voitto tähän Classic Challengeen. Ja näin edespäin. Te ette oikeasti usko kuinka huono mä oon tässä pelissä. Jos mä menisin nyt tänne, niin ensinnäkin mä en kuulis mitään, koska... Niin. Mä en tiedä. Mä en tiedä. Siis toi on mulle hyvä, koska mä oon aina ollut niin huono tässä pelissä. No, eikö aloitella tää Classic Challenge tähän ja... Tasan yksi.